Terve teille verkkokurssilaiset ja oikein hyvää alkanutta vuotta. Me ollaan aloittamassa yhdessä 8 viikon matkaa. Ja minä olen Johanna Sandberg ja toimin matkaoppaana meidän tutustumismatkalla Jeesuksen opetuksiin lopun ajoista. Olette tosi tervetulleita mukaan. Olen parhaillaan Ryttylässä kansanlähetyksen pääpaikassa, voisi sanoa. Täällä on lähetyskeskus, täällä on kansanlähetysopisto, kansanlähetyksen keskustoimisto ja Uudentien toimitus. Ja täällä pidetään myöskin ne lähijaksot, mistä voitte valita itsellenne sopivan ja tulla osallistumaan ja ehkä vähän lepäilemäänkin täällä Ryttylän idyllissä. Maailman loppu tuntuu nousevan pinnalle vähän väliä, ja netistäkin voi löytää ennustuksia ajankohdasta ja sen laadusta joka lähtöön. Opetuslapsetkin kysyi aikoinaan Jeesukselta, että milloin se hänen ennustamansa temppelin tuhoutuminen tapahtuu, mistä tietää, että hän on tulossa takaisin ja mikä on maailman lopun merkki. Jerusalem on jo tuhottu kertaalleen, mutta Jeesusta me yhä odotamme palaavaksi ja se ajankohta, mistä Jeesus sanoi, että se tulee yhtäkkiä ja pian, on koko ajan lähempänä meitä. Mä uskon, että Raamatussa kaikki on tärkeää, mutta mitä taas Raamatussa ei ole, se ei ole meille välttämätöntä tietoa. Ja näistä lopun ajoista liikkuu paljon opetusta, mikä menee yli sen, mitä Raamattu on meille niistä ilmoittanut. Ja tämän kurssin tarkoitus onkin ottaa selvää, että mitä se Jeesus itse sanoi näistä asioista, mitä me voidaan siitä oppia ja oppia erottaa ne opetukset ja tulkinnat, jotka on sitten enemmän ihmisten mielikuvituksen varassa. Raamatun sanassa tärkeintä on soveltaminen. Jeesushan sanoi, että ei viisaaksi tule siitä, että kuulee hänen opetuksiaan, vaan viisas mies on se, joka myös tekee, mitä on kuullut. Ja sen takia meillekään tärkeintä ei ole pään tiedon hankkiminen, vaan Jeesuksen opetuksen soveltaminen omaan elämään. Me tutkitaan Raamatusta erityisesti Matteuksen evankeliumin lukuja 23.–25. ja sen rinnakkaiskohtia Markuksen ja Luukkaan evankeliumeissa. Matteuksen evankeliumissa nuo luvut on Jeesuksen 5. puhejakso. Näin Matteus on järjestänyt sitä aineistoa, mitä hänellä on ollut. Ja se jakautuu 2 osaan. Ensimmäinen osa, se luku 23, on julkista puhetta, ja Jeesus moitti aika kovinkin sanoin ja varoittaa seuraajiaan fariseusten hengellisestä elämästä. Ja sitten jatko-osa on taas ihan opetuslapsille suunnattua yksityistä opetusta lopun ajoista ja hänen paluustansa. Tämä aihe, maailman loppu, ei ole kaikkein keskeisin kysymys Raamatussa. Millaisia tapahtumia siihen liittyy, missä järjestyksessä kaikki tapahtuu, mitä me niistä ajatellaan ja uskotaan, ei se ratkaise meidän pelastusta. Mutta kuitenkin Jumalan antamat ennustukset toteutuu kaikki ajallaan. Ja meidän aikana, viimeisten vajaan 100 vuoden aikana, me ollaan nähty ihan ennätyksellistä vauhtia toteutuvan Jumalan sanan lupauksia. Ja toisaalta Jeesuksen paluu on osa Raamatun keskeistä sanomaa, eli Jumalan pelastussuunnitelmaa. Jeesus on jo sovittanut maailman synnit, mutta hän ei ole vielä ottanut herrautta kaikkea valtaansa. Me ei ole vielä nähty, kuinka pahuus huipentuu maailmassa, kuinka armon aika päättyy ja Jumalan tuomio kohtaa syntiä. Me ei ole nähty vielä, että evankeliumi saavuttaa kaikki kansanheimot, että Israel kääntyy kansakuntana ja Jeesus palaa. Näin Jumala on luvannut, että vielä tulee tapahtumaan. Ja mä uskon, että mitä selkeämmin me ymmärretään Jumalan suunnitelmia ja nähdään Jumalan toiminta tämän maailman pahoiltakin näyttävien tapahtumien takana, sen paremmin me voidaan kestää vaikeina aikoina ja vainojen keskellä. Niinpä tämän kurssin tarkoitus onkin rohkaista jokaista meistä seisoon lujina Jeesuskalliolla.
laittaa kaikki toivo Kristukseen, joka on kuollut meidän puolesta ja noussut kuolleista ja elää. Ja tulee kerran vapauttaa meidät synnin vallasta ja tästä tuomitusta maailmasta. Kurssi jatkuu tästä seuraavaksi tutustumisella. Voitte käydä esittelemässä itsenne meidän tutustuminen keskustelupalstalla. Tapailemme siinä verkossa.